niin, siis mun mielestä tässä taas terve. Tällainen lyhyt video olisi nyt sitten tässä äänemittäin. FS2 Give Away. Ja tällä näkee actionien määrän, eli käs. Yhteensä, hetkonen, actionia. Niin, kun siinä oli 3 asiaa, mitä niin pystyi tehdä, että se käydä mun YouTubessa, käydä mun Instagramissa ja seurata mua Twitchissä. Niin siinä on 3 actionia, eli mitä pystyy yksi ihminen tehdä. Niin actioneita on yhteensä sitten tehty 714, ja yhteensä niistä on tullut 1459 mahdollisuutta voittaa. Ja siellä on ollut 22 invalid actions, ja niitä actioneja oli tosiaan ne 3 per. Ja siellä oli invalidia muun muassa näistä syistä, että ihmisiä oli vääristä maista, ynnä muita, ei jotain putteja tai jotain. Joo, mutta nyt sitten valitaan voittaja, tai siis arvotaan voittaja, draw winners. Mä en tiedä yhtään, mitä tässä tapahtuu. Joo, 1 kyllä, ja mulla ei mitään broota. Allow repeat winner, eli voi olla sama voittaja. Mulla on 1 kiväveen pitänyt, mä en usko, että siellä on samaa, mutta periaatteessa... Katsotaan, muuttuuko toi potentiaali. What? Niin se tarkoittaa sitä, että jotka on edelliseen kilpailuun osallistunut, kun olisi... Okei, no sitten ei laiteta sitä. Mä ihmettelinkin. Elikkä NYT nyt. Jännitetään. Joo, mulla on miljoonan välilehteä, älkää viitatko siitä. India. Ei ollut. Nyt on kyllä invalid. Nyt on kyllä jäänyt näitä invalid. Katokkas. Mä en painanut muuten tuossa delete all invalid. Miten mä voin invalidate? Tää ei oo. Tää ei voinut voittaa. Unottakaa tuo. Niinku siis ihan oikeasti toi ei oo reilua. Siis what the fuck? Tämän kiväävin nimikin on, että Muveksin seuraajalle. Mä en usko, että se oikeasti on Muveksin fani. Mä en oo kuullut kukaan, kuka olisi sanonut, että hän asuu Intiassa. Ja hänen nimensä on... Pöpöpö. Elikäs. Pitääkö mun ensin painaa delete? No niin, siellä oli... Nyt on 23. Are you sure you... No mä en oo kyllä kattonut niitä invalid actionsia, no niin, ehkä saisi täältä katsottua, mutta onhan täällä joku Oulustakin. Ehkä se on jotenkin potti. No, katsotaan sitä sitten, jos se näyttää siltä. Draw winners, mä oon nimittäin just tossa herännyt, kun mä ajattelin, että mä hoidan tämän ennen kuin mä alan touhaamaan muita asioita. Niin, ja sitten nyt voisi olla oikeakin. Nimi vaikuttaa, että vois kai olla. Osallistunut noin niinku heti ja ylivieska ja actionilla follow Muveks on Twitch. Kyllä kannatti followata. Vaikuttaa siltä, että tämä voisi olla aitokin tapaus. Mä vielä varmistan. Pikku paussi. Ja tämmönen nimi toivottavasti olisi oikeasti olemassa näin päin pois. Joo, uskon tämän oikeaksi voittajaksi. Onnittelut Pyrö Adman C Ylivieskaan, jos toi näyttää paikan siis oikein. Ja mä laitan sähköpostia hänelle, jos hän ei vastaa nyt siinä aikana, kun oletan nyt tästä viikonlopun yli, sanotaan maanantai-tiistai välillä, niin arvotaan uusi voittaja. Näin kuviin he tulevat metsä kiteekuittaa tämän lyhyen videon osalta. Mennään videossa, missä eikin nähdäkään. Ja muuten, jos ette voittanut ja jos et omista FS22, niin alta löytyy linkkiä, mitä kautta tuet samalla meikäläisen toiminta ei maksa teille yhtään sen enempää. Ja itsekin on ostanut muun muassa Farming Simulatorin sitä kautta, että voitte sieltä sitten ostaa. Kun ei näitä nyt ole niin kuin arpoa mulla niin kuin 10, ja tämäkin oli niin kuin ihan itse ostettu ylimääräinen, kun mä nyt halusin mahdollisimman nopeisen farmingin siihen alkuun, mutta juu. Näin kuvin näin tunnen, mitsikin tekoittaa, ja tosiaan se olisi moikka, moi.